Läntinen pitkä katu 20C, 22C62. Erittäin hyvin hoidettu yhtiö, 3. kerroksen yksiö, 29 neliötä. Nyt vuokralle tulossa. Etenee, jossa isot kaapit, siisti kylppäri, remontoitu, rauhallinen sijainti lähellä keskustaa, alkovi, näkymä sisäpihalle. Hyvän kokoinen keittiö, mahtuu kaikki tarpeellinen. Alakerrassa on kerrolarivarasto, pyykkitupa, kuivaushuone. Vastapäätä löytyy ruokakauppa. Vuokra 550 plus 2 kuukauden vakuus.